Jouluksi kotiin. Hup, ruuna lönkytti tullin suusta ja vieri verkkaan kuin unissaan. Reen laitaan keikahti Sampan ukko ja mäiski tyynenä piippuaan. Sai rekeen nassakan, vehnäpussin ja eukon silkit ja lelut Jussin. Myös uudet suitsensa ruuna saa, no sitten kelpaakin herrastaa. Tien kuuset nyökkyivät lumiparroin ja lehdot hopeaharsoissaan. Ja tuikut, tilhit, ne siperrellen taas lauloi joululle laulujaan. Jäätähdet hangella helmin tuikki ja jänö pensaasta metsään luikki. Kun vaskikulkuset tieltä soi ja lumi ilmoissa karkeloi. Ja jalas luistaa niin tuutivasti, nyt Samppaa oikein jo naurattaa. On hauska kulku ja kevyt aatos, kuin hienoin hiude kun seijastaa. Ei huolet taivun nyt arkivaivaan, on mieli kirkas kuin kansi taivaan. Kun rinta lämpii ja sulaa jää ja sydän riemusta sykähtää. Hup! Virstat vilkkuu ja salot siintää, jo ruuna nopsemmin viilettää. On tuttu seutu ja tuttu kansa, jo kirkon nirkkokin kimmeltää. Soi kellot. Siivillä ilman lauhan ne tuovat juhlan ja rinnan rauhan. Ei vielä ahteelta kylää näy, mut humu kulkee ja haukku käy. Jo pappilassa on naurun helke, vöin lapset kuustansa koristaa. Hoi, kirkkomiehet ja vauhkot orhit. Viel urut ovilta humajaa, käy virsikirjoineen jalkakansa, ruot leena nojaten sauvallansa. Pian erkkisuksilla laskettaa ja tytöt poikia lumittaa. Pois töllin ukselta vaari hoippuu ja heittää linnuille jyviään. Hän on niin kaunis kuin itse talvi, on lieke herttainen silmissään. Mut säkkipillineen kaihomiellä käy kulkusoittaja raitin tiellä. Hän pohjan joulua vierastaa, siksi soitto pehmeän kaijun saa. Truu, ruuna, ollaan jo kotosalla. Ja ruuna tallille hirnahtaa. Kas, Samppa reestään tuo tuliaiset ja oven pirttiinsä raottaa. Voi, joulupahnoilla lapset pyörii ja padan ääressä vaimo hyörii. On siellä onnia huolettuus. Hyviltaa, rauha ja joulu uus. Larinkyösti.